Terve! Tuli piipahdettua tuolla Varkauden Rismassa. Eli olisi nyt ostosten esittelyaika. Otetaanpa tästä siis ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä sentin venytystyyliin. Ätriä mestaajan possuihvi. Kiveskyydän kotipalvojan välipalatasku, jauhenliha, ohra ja kurkku sallatti. Maitua. Maitua. Ätriä possun vileihvi. Valkuliekki valkospuli murska. Sitten täällä on pusheroisia. Bonne apelsiinin täysmehu. Toinen samanmoinen. Unsle Peniksen hot sex mextylerise. Toinen samanmoinen. Ja kolmas samanmoinen. Säärioisen spekutti lihavuoka. Ätrian kunnon arki lihamakarylli loota. Ja sitten seuraava pussi. Spruittia. Spruittia. Kartonkin lautasia. Spruittia. Ja sitten täällä on vielä kolmas pussi. Sonta Maria Potato Pops Supreme Seese. Sonta Maria Lentil Pops Sorcerer et Union. Sonta Maria Potato Pops Sea Salt et Putteri. Sonta Maria Potato Pops, Sweet Silli. Ja viimeisenä täällä Sonta Maria Potato Pops, Jallupena Heese. Noin, semmoset oli ostokset. Kai näillä tämän päivän tässä juuri pärjään. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni apelsiini täys mehu. Oi. Tekipäs se höpyä. Noin, oikein hyvää uutta viikkoa kaikille. Se on morjes.